Joo, tervehdys kaikille. Tosiaan tullaan kertomaan teille viime kesänä, vuosien kesällä tehdystä 7,5 viikon melojen tehdystä tutkimusretkestä halki Lounaissaariston Salosta Ahvenanmaan kautta Poriin. Ja reitti ja aikataulu noudatteli Pentti Linkola ja hänen perheensä vuonna 1974 tekemää linnustotutkimusretkeä. Pentti Linkolahan tunnetaan ennen kaikkea radikaalina luonnonsuojelijana, ympäristöfilosofina ja ammattikalastajana, mutta hän oli kesäaikana hän oli ornitologi, joka keräsi isoja lintuaineistoja varsinkin Järvi-Suomessa, ja hän teki muutaman matkan sitten tänne saaristoon, joista tämä vuonna 1974 retki oli sitten selvästi pisin ja kattavin. Tämä Linkoloiden retki, jos siitä vielä muutama sana, niin se oli sillä tavalla ehkä poikkeuksellinen, että siinä oli koko perhe mukana, eli Pentti Linkola ja hänen silloinen vaimonsa Alisa Linkola ja heidän kaksi noin 10-vuotiaista tytärtään. Ja he teki sen semmoisella laatukkamallisella raskalla puuveneellä, samanlaisella mitä he käytti siellä Järvi-Suomessa sitten Kuhmoisessa kalastamiseen. Eli ehkä niin kuin yhteenvetään semmoinen kaiken tyyppinen lisääntynyt ja laaja-alaistunut ihmistoiminta on tässä 50 vuoden aikana niin kuin aiheuttanut näitä kielteisiä muutoksia saaristolinnustossa, jota sitten nämä tulokset sitten hyvin kuvaa. Täytyy ehkä kuitenkin sanoa, että niin kuin tämä on niin laaja alue, tämä Lounaissaaristo, että tässä on niin kuin alueellisia eroja paljon. Et voi todeta ehkä niin kuin yleisesti ottaen, että siellä missä linnulla on tilaa ja rauhaa, niin lintukannat voi paremmin. Ja tuosta kun meni Uuttöstä Kihdin ylitse Ahvenanmaan puolelle, missä niin kuin vaikka kesämökkejä ja veneliikennettä on paljon vähemmän, niin siellä lintukannat voi selvästi paremmin kuin täällä Varsinais-Suomen puolella.